olet paineen alla, nimittäin ilman paineen alla. Ilma on kaasua. Kaasulla on massa. Massaa vetää maapallo puoleensa ja saa aikaan muun muassa sen, että meidän ympärillämme on itse asiassa tämä ilmakehä ylipäänsä. Ja ilmalla on sen verran massaa, että jos otetaan 4 metrin kokoinen alue ja lasketaan paljonko se painaa aina tästä alhaalta ylös saakka, avaruuteen saakka, niin 1 neliömetri se on noin 10 tonnia. Siis 10 tonnia ja ihmisen kokoinen alue se on noin 600 kiloa. Mutta onneksi tuo 600 kiloa ei ole tässä olkapäiden päällä painavassa, vaan se saa aikaan ilman paineen tähän ympärillemme. Ja evoluution kuluessa olemme vain oppineet kestämään sitä, emmekä nyt edes huomaa sitä, että ympärillämme on näinkin paljon massaa, painetta ja ilmaa. Kun seuraavan kerran vedät ilmaa sisääsi, eli hengität, niin muista tämä.